Moikka! Mä olen Gustavsbergin Jutta ja toivotan sut tervetulleeksi mukaan SmartFit-valmennukseen. Kyseessä on siis valmennus, joka toteutetaan yhteistyössä Smarttumin ja FitFarmin kanssa. Ja tämähän on sun työnantajas tukeva valmennus, mikä on ihan loistava juttu. Ja sen loppuosan, mikä siitä sitten jää sulle kustannusta, niin sä voit hoitaa joko Smarttumeilla tai sitten ihan rahalla. Sillä ei ole nyt mitään merkitystä, että missä päin Suomea asustelet, koska kaikki tarvittavat ohjeet sä tuut saamaan netin välityksellä. Ja koska me tiedetään, että sä oot työssä käyvä ihminen, niin se kaikki arjen haasteet, ne työajat ja tämmönen on huomioitu tässä varsin hyvin. Ja myös se, että minkälaista työtä sä teetkin, niin sieltä löytyy tasoja ihan vasta-alkajasta kokeneellekin treenaalijalle, eli kaikki voi lähteä tähän mukaan. Jos sä tykkäät aloitella vähän varovaisemmin, niin sä saat ohjeet ihan siellä kotona tehtävään treeniin. Tai sitten jos tykkäät kuntosalilla käydä, niin toki sekin sitten onnistuu. Mutta mä oon itse tosi innoissani tosta valmennuksesta, koska mä tiedän, että tää sisältö on ihan mahtava, joten toivotan sut oikein lämpimästi tervetulleeksi mukaan.